Zuby. Tervetuloa taas uuden Muutube-vuoden pariin. Olemme täällä täynnä uutta intoa ja iloa. Toimitamme teille taas ajankohtaisimmat tapahtumat kampukselta ja kampuksen ulkopuolelta. Heti vuoden alkuun Jamkilta lähti 17 hengen joukko kohti Helsinkiä. Viikissä järjestettiin 10. ja 11. tammikuuta maataloustieteen päivät. Jamk oli siellä esillä vahvasti 7 puheenvuorolla ja mukana myös 6 posterissa. Maataloustieteen päivät 2024 olivat uuden tiedon, inspiraation ja verkostoitumisen täyteiset. Puheenvuoroja pidettiin älymaataloudesta, datataloudesta, droneista sekä maatalousmuoveista. Postereiden aiheena puolestaan oli viljelijän datavarasto, Finnish Future Farm, lammastutkimus ja kanalle lähitoukkaa. Myös opiskelijamme olivat hienosti mukana kyberturvallisuusautomaattilypsytiloilla ja Fusarium taudin aiheuttajat erikoiskasvien viljelyssä postereissa. Kokeilla on ollut käynnissä metsäalan rekrytointikampanja Metsänhoitoyhdistys Keski-Suomen kanssa, jossa suunniteltiin yhdessä koulutusta. Kampanja olikin todella onnistunut, sillä koulutukseen oli huikeat 40 hakijaa. Annetaanpa seuraavaksi Pokelta Päivi Kaipomäen ja Tommi Pasasen kertoa lisää nyt tammikuussa alkavasta koulutuksesta sekä metsäalan muistakin kouluttautumismahdollisuuksista. Teillä on mukavia uutisia kerrottavana metsäalan koulutukseen liittyen. Me on kuultu ja nähty ja lehdestä luettu, että olette tehneet rekrytointikampanjaa ainakin yhteistyössä Metsänhoitoyhdistys Keski-Suomen kanssa, jota koulutetut työntekijät kovasti kiinnostaa. Ja yhteistyössä suunniteltu koulutus starttaa tässä tammikuun loppupuolella, niin kertokaa siitä uutisia. Etenkin se kiinnostelee meitä, että miltä se hakijatilanne näyttää tällä hetkellä. Hakijatilanne ihan huikea. Noin 40 hakijaa, wow. Tai enempi kuin mitä ikinä milloinkaan koskaan metsäalalla. Joo, kyllä se nyt näyttää niin kuin erinomaiselta, täytyy sanoa, että niin viime vuonnahan tätä jo starttailtiin tätä hommaa ensimmäistä kertaa, mutta nyt tämä hakijamäärä räjähti. No onkohan ehkä markkinointi osunut tai sitten ihmisillä on sellainen metsäalan koulutuksen palo. Minkä tyyppisiä ihmisiä koulutukseen on nyt? Te olette haastatelleet pitkiä viikkoja tässä, niin minkälaisille ihmisille tämä on nyt sitten tulossa tämä ryhmä, iso ryhmä? No siellä on sieltä Metsänhoitoyhdistyksen väylään kautta tekemässä 2 tutkinnon osaa, että nopea työllistyminen alalle, että hakee sitä työllistymistä. Sitten siellä on metsäomistajia, jotka haluaa niin kuin omaa metsähoitoon tietoa ja taitoa lisää. Sitten ihan ammatinvaihtajia, että haluavat koko tutkinnon tehdä ja lähteä uusille urille metsäpuolelle. Ja mitäs muuta jäi vielä sanomatta? Joo, siis että monenlaisia hakijoita on ja tietysti vähän metsäala varmaan kaikkia yhdistää, että nyt jostain syystä metsäala kiinnostaa ja ehkä sitten voi olla, että tämmöinen suorittava työkierre on taas kiinnostamaan niin kuin enemmän. Joo. Ja siitähän on nyt tullut tutkimusta, että sehän on parasta hyötyliikuntaa olla raivassa hankassani tässä. No se on. Peruskuntoharjoittelu. Joo, kyllä kunto pysyy hyvänä. Joo, ja oli niin, että sitten on tämmöinen lyhyempi väylä, se oli 9 kuukauden kyllä, mittainen, joo. Ja sitten voi tehdä jopa koko metsäalan perustutkinnon siitä, ja se on 180 osaamispistettä, ja kestona onko noin parisen vuotta? Joo, 2 vuotta. No, miltä alan työvoimatarve näyttää? No näyttäisi olevan niin kuin työvoiman tarvetta, koska meillä on nyt tullut tämän myötä, en tiedä onko sitten uutisointi ja muutkin organisaatiot vähän katsonut, kun meillä on tullut nyt yhteydenottoja vähän muiltakin suunnilta, että olisi
työvoimalle tarvetta, että koko Suomessa tuntuu olevan niin kuin ihan tälle alalle töitä, jos vaan tekijöitä löytyy. Hei, minkälaisia edellytyksiä pidätte tärkeänä, että kun jos nyt tämänkin muutupe-videon myötä hirveästi koulutuksesta kiinnostutaan, niin mikä on sellainen hyvä asia ottaa huomioon, kun lähdetään metsäalalle töihin? Mitkä on niitä ominaisuuksia, joita itse pidätte kouluttajina tärkeinä? Hyvä fyysinen kunto ja sitten se, että kestää sitä yksinäisyyttä metässä, että siellä ollaan itsekseen. Joo, ja se kunto tietysti kasvaa siinä tehessäkin, että ei se lähtötilanne välttämättä aina tarvii olla, mutta tietenkin kyllä se vähän sitäkin vaatii, että jaksaa sitten päivästä toiseen. Ja karttalukutaito, että no ei heti eksy, kun tieltä poikkeamme. Ja kyllähän semmoista vähän niin kuin itsenäistä työtä on, että tietynlainen ehkä semmoinen vähän yrittäjähenkinen otettaisiin semmoinen, että siellä tulee niitä ongelmia ja sitten niitä täytyy välillä vähän itsekin ratkoa niitä ongelmia. Joo. No kertokaa nyt jotain, minkä tyylistä se koulunkäynti nyt sitten täällä alkavan, tammikuun lopussa alkavan ryhmän kanssa on. Miten ne opinnot etenee? Paatteko te heti kartan kanssa sinne metsään ja katsotte, että ketkä osaa pois, niin niiden kanssa jatketaan vai miten se menee? Voi olla, että ei ihan niin hosee. Niin, lähdetä heti syvästä päästä, että kyllä me nyt aluksi totta kai katsotaan ihan teoria-asioita yhdessä ja niitä perusteita ja sitten lähdetään pikkuhiljaa siitä sinne maastohommiin. Että mutta helmi-maaliskuulle oli ja pääsee punkaatoon sitten sinne moottorisahan kanssa kivasti. Joo, ja niin kuin sitä on toivottukin, että olisi just sitä käytännön tekemistä myös siinä, niin koetetaan järjestää. Ja huhti-toukokuussa enemmän niitä käytännön päiviä, että oli edelliseltä ryhmältä toivetta, että on enemmän käytäntöä Ravassan kanssa. Sitä me nyt sitten toiveita yritämme toteuttaa. Joo. Ja teillä on varmaan toiveena, että se porukka, siitä tulee tiivis ryhmä ja he sitten muodostavat kovasti erilaisia tiimejä ja tekevät sitten yhdessäkin hommia. Joo, tämähän on ehdottomasti niin kuin verkostoitumisen paikka myös niille opiskelijoille, että he ryhmäytyvät siinä ja oppivat toisiltaan vertaisoppiminen ja sitten tietenkin haetaan niitä kontakteja puolin ja toisin. Siellä joku saattaa tietää jo paikan ja vinkkaa kaverille ja kaveri lähtee mukaan ja sitä kautta voi löytää niitä työpaikkojakin. Kyllä. No. No nyt tämä koulutus alkaa siis tammikuun loppupuolella, mutta tämähän ei ole ainoa ja viimeinen metsäalan koulutus, vaan koulutuksia on tulossa tämänkin jälkeen. Eli kannattaa seurata kaikenlaisia kanavia, että on ne meidän perustutkintokoulutukset nuorille starttaa elokuussa, mutta näitä monimuoto-aikuisryhmiä on tulossa sitten jatkossakin. Ja nyt ihan uusin on työvoimakoulutus, jossa huhtikuussa käynnistyy metsäalan perustutkinnosta tutkinnon osaa metsätraktorin käyttö. Ja sen kesto oli siitä huhtikuun 4. päivästä juhannuksen tienoille. Ja siellä ei ollut simulaattoriharjoituksia ja käytännön metsätraktorihuoltotöitä, puunkorjuuajoharjoituksia oppilaitoksen koneilla. Kukas tästä koulutuksesta voisi hyötyä? No ainakin semmoiset, joilla on kiinnostusta nimenomaan nyt näihin koneisiin. Ja sitten välttämättä ihan kaikilta ei takapihalta sitä ponssia tai simulaattoria löydy, niin täällä on. Ja sitten kun tulee tuohon, niin sitten pääsee niillä harjoittelemaan. Kyllä. Ja pääsee ehkä testaamaan, että onko ala semmoinen, mitä haluaa opiskella sit koko tutkinnon. Juuri näin. Kyllä. Ja elokuussahan meillä alkaa myöskin se metsätalouden ammattitutkinto sitten näille enempi metsäomistajille, jotka haluaa syventää sitä omaa osaamista. Kyllä. Ja varmaan teihin voi olla yhteyksissä, jos koulutus kiinnostelee tästä eteenkin päin. Ilman muuta kyllä. Ottakaa vaan yhteyttä, niin räätälöidään sitten sen mukainen koulutus teille. Että katsotaan vähän aina, että mikä kellekin on se tarve. No miltä teistä nyt tuntuu, kun historian kirjoissa nyt sitten sivut vaan rapisee ja havisee lehdet, kun tämmöinen ihan uusmuotoinen koulutus on näin isona starttaamassa, niin miltä se nyt tuntuu? Kun tämä on vähän kuin urheilusuoritus. Vähän jännittää, mutta kyllä tämä tästä. Niin, kyllähän se vähän niin kuin hakijoita on nyt enemmän kuin ehkä uskallettiin ajatellakaan. Ja kiitos tietenkin myös yhteistyökumppanille, joka myös osallistui tähän markkinointiin. Ja Päiville hienosta rekrytointihommasta, että tämä on mahtava juttu ja koitetaan saada tästä hyvää pakettia nyt aikaan. Ja näinhän varmasti tapahtuu, mutta tsemppiä teille ja kiitos tästä haastattelupätkästä. Kiitos. Kiitos.
aloitamme tänä vuonna uuden sarjan, jossa esittelemme Poken eläimiä. Sarjan ensimmäisessä osassa tutustumme navetalla asuviin lehmiin. Poken opetusnavetan karjakot kertovat meille heistä lisää. Eli tässä on tämä meidän solmu. Tämä on meidän tämmöinen lemmikkilehmä, vähän niin kuin tykkää hirveästi hoitamisesta ja rapsuttelusta ja herkuista. Sitten on saanut nimensä tuon meidän lähistöllä olevan päiväkodin mukaan solmu. Ja se on siellä niin kuin semmoinen kummilehmä. Sitten lapset aina kyselee siellä, että missä solmu on ja mitä solmulle kuuluu. Se on vähän semmoinen tämän seudun julkis. Onko sillä vasikoita? Joo, eli solmulla on ne kaksi vasikkaa. Nimeltä umpisolmu ja vetosolmu ovat nimensä saaneet emänsä mukaan. Tähän pidetään tämmöistä solmusarjaa näissä nimissä, että on sitten jatkossakin jälkeläiset jotain samankaltaisia. Ja solmu on tällä hetkellä noin 3-vuotias. Toinen uusi sarjamme on Kuukauden kampuslainen. Joka toinen kuukausi opiskelijat valitsevat JAMKin puolelta. Joka toinen kuukausi Poken puolelta. Henkilöstön jäsenen, kenen työstä kuulemme. Moi Juho. Moikka. Sut on nyt valittu, voit pitää sitä vaan kädessä. Sut on nyt valittu ensimmäiseksi kuukauden kampuslaiseksi. Ja tämmöisiä perusteluja on tullut tänne, kun kysyttiin opiskelijoilta. Sä oot mukava, näkyvä ja avulias tyyppi. Vaikutat erittäin terävältä ja tietäväiseltä tyypiltä niin luonnonvaratiedon kuin sosiaalitaitojen osilta, vaikka myös vaikutat nuorelta. Miltäs nyt tuntuu? No ihan hyvältä, kiitos. Kiitos varsinkin, että tulee opiskelijoiden puolelta, niin se on kyllä mukava kuulla tämmöistä positiivista palautetta, että se antaa kyllä virtaa ihan mukavasti tämmöiseen arkityöhön ja muuta. Kiitoksia. Tämä on varmaan aika uusi tämmöinen nimitys. Mulla ei ainakaan ole aikaisemmin tullut vastaan. Joo, nyt aloitettiin tämmöinen uusi sarja. No niin, loistavaa. Hyvä. Tässä on pari lyhyttä kysymystä. Kerro lyhyesti, millainen tavallinen työpäiväsi on? Joo, mun tavallinen työpäivä. Toki opettajan pestissä kun toimin, niin siihen kuuluu normiviikkoon opetusta, mille päivälle sitten ajautuu, niin se aina vähän riippuu, että tiistaisin, keskiviikkoisin, torstaisin on opetuksen täyteistä. Ja sitten toki myös korkeakoulussa näin kuin toimitaan, niin sitä semmoista oppimisen ohjaamista niiden kontaktituntien ulkopuolella on aika paljon. Sitten annetaan tehtäväpalautteita ja ohjevideoita ja neuvotaan Moodle-alustan kautta ja tämmöistä, mutta sitten toki myös hanketyötä tulee jonkun verran. Et nyt vaikka Finnish Future Farm-hanketta suunnitellaan ensi kesää kovasti ja sitten mä koitan ehkä opettaa ja sitten sitoa niitä naruja yhteen sen meidän koulutusohjelman kautta. Ehkä tämmöistä hommaa. Joo. Vielä viimeiseksi, mikä on parasta Tarvaalassa? Parasta Tarvaalassa. No mähän tykkään hirveästi, mähän työskentelen, mutta löytää tätä JAMKilta täältä perähuoneesta aika usein, että mä oon täällä tosi paljon paikalla ja tykkään niistä meidän kampuksen kohtaamisista ja semmoisista kontakteista tosi paljon. Että ehkä se on se, että erilaiset ihmiset löytää sen yhteisen päämäärän ja sitten päästään täällä touhuilemaan kaikkia kivaa sen biotalouspäämäärän eteen, niin se on kyllä varmasti se paras juttu. Jes, kiitos Juho. Kiitos, kiitos. Näin vuoden alkaessa katseet on suunnattu myös jo kevääseen. Finnish Future Farm järjestää toukokuussa kampuksella kansainvälisen Smart Bioeconomy Bootcampin korkeakouluopiskelijoille. Lue lisää nettisivuilta ja hae mukaan. Thank you.
Kevät tarkoittaa myös yhteishaun käynnistymistä. Poken koulutuksiin haku alkaa 20. helmikuuta. Myös jatkuva haku on päällä. Katso kaikki Tarva-alan alat Poken nettisivuilta. Kerron teille lyhyesti tämän kevään 24 yhteishakukohteista peruskoulunsa päättäville. Mitä meillä Saarijärvellä on tarjota? Meillä Tarva-alassa yhteishaussa on 3 eri perustutkintoa: maatalous, metsä ja ajoneuvoala. Maatalousalan perustutkinnossa on valittavissa 3 eri osaamisalaa. Eläintenhoidon osaamisalalta valmistuvat eläintenhoitajat harjaantuvat käytännön eläintenhoidon työtehtäviin oppilaitoksemme monipuolisten seura-, harraste- ja tuotantoeläinten parissa sekä eläinalan työpaikoilla. Maatilatalouden osaamisalalta valmistuvat maaseutuyrittäjät ovat ongelmanratkaisutaitoisia maatalouden moniosaajia. He valinnoistaan riippuen voivat suuntautua tuotantoeläimiin, koneurakointiin tai kasvilajikohtaiseen tuottamiseen. Maatalousteknologian osaamisalalta valmistuu maaseutuyrittäjiä ja he oppivat kouluaikanaan maa-, metsä- ja maanrakennuskoneiden käyttöä, huoltoa ja korjaamista, metalli- ja hitsaustöitä sekä kone- ja huoltotöiden asiakaspalvelua. Metsäalan perustutkinnossa valittavissa Tarva-alassa on 2 eri osaamisalaa. Metsäenergian tuotannon osaamisalalta valmistuvat metsäenergian tuottajat saavat opinnoissaan valmiuksia toimia useissa tuotantoketjun työtehtävissä. Monet meiltä valmistuvat metsäenergian tuottajat työllistyvät metsäkoneen kuljettajiksi. Metsäkoneasennuksen osaamisalalla opiskelevat metsäkoneasentajat oppivat puunkorjuukoneiden rakenteita, korjausta ja huoltoa, ja opinnoissa tehdään myös moottorin, voimansiirron, hydrauliikan ja sähköjärjestelmän huolto- ja korjaustöitä. Ajoneuvoalan perustutkinnon ajoneuvotekniikan osaamisalalta Tarva-alassa valmistutaan hyötyajoneuvomekaanikoksi. Opiskelijat oppivat muun muassa raskaan kaluston huolto- ja korjaustöitä, vian etsintää sekä hyötyajoneuvojen ja työkoneiden tekniikkaa. Tässä kuvassa näet vielä meidän Tarva-alan raskaskonealojen koulutukset rinnakkain. Tämän vuoden yhteishaku perusopetuksen jälkeiseen koulutukseen alkaa jo ensi kuun lopulla, helmikuun 20. päivä. Opintopolku.fi on paikka, jossa haetaan, ja syksyllä koulua aloitellaan. Tuossa on muutamia tärkeitä infoja. Jos sinua kiinnostaa jokin näistä Poken Saarijärven yksikön hakukohteista enemmän, ota yhteyttä meihin, tule käymään, sovitaan tapaaminen, lisätietoja ja yhteystiedot löydät www.poke.fi-sivustolta. Loppuun vielä muistutus. Nimittäin kesätyöhaku on alkanut monessa paikassa. Olethan skarppina, ettet jää paitsi. Tässäpä kampuksen alkuvuoden kuulumiset. Nähdään taas helmikuussa. 28. päivä kello 15. Heippa! Heippa. Ootsä valmis? Tuskin, mutta annetaan me. Tervetuloa taas uuden muutupevuoden pariin. Olemme täynnä. Olemme täynnä. Minä muuten täynnä jo. Toimitamme teille taas ajankohtaiset tapahtumat. Pokella on ollut käynnissä metsäalan rekrytointikampanja. Se oli siinä. Seuraa. Pokella on ollut käynnissä... Hei, nyt ihan oikeesti on noin vaikeeta. Siis kauaks tässä menee? Mä en jaksa. Pokella on ollut käynnissä rekrytointikampanja metsä... Kampanja olikin todella onnistunut, sillä... mihin? Koulutukseen? Sarjassa ensimmäisenä tutustumme navetalla eläviin lehmiin. Asuviin. Eläviin. Onneksi ei kuolleisi. Kesti. Tämä muutopajakson teema on vuoden huono, mutta vitsi. Toinen uusi sarjamme on Kuukauden kampuslainen. Ei mennyt mitkään.
Finnish Future Farm järjestää toukokuussa. Se oli menossa ihan hyvin. Niin oli. Mä yritän ottaa putkeen. Pokeen opetusnavetan. Mä yleensä yritän katkaista sitä putkea. Ei luoja. Tuo luoja.